Onks pakko kylkeentyä? Äiti pelaa autopeliä, osa 2. Ai, kurvas. Kuuttakymppi. Uukkari. Apua! Ei hitto, jos tällä lähtee yhtään kaahaa, niin pieleen kyllä menee ihan täysin. Ja nyt mä menen taas kielletylle alueelle, uukkari. Ei se haittaa mitään. Ei sit joutuu alkuun, vaan Ei vaan siitä joutuu se... Äiti, se auto vaan kääntyy toisinpäin. Kuuliks sä? Ai. Ei siitä... Nokkako. Ei tästä tuu. Rauhassa kun ajelee, niin sitten se onnistuu kyllä näin keskikaista. Kun on 4 kaistaa käyty. Ui, kun tuo järkätää ojaa. Tuolla on toi... Kato! Apua. Ei sitä saa menee suoraan sitten. Mä teen samalla lailla kuin en tekkää. Tuolla olisi ollut toi... Nimittäin mä ajattelin, kun tuolla oli toi lava-auto. No kyllähän vielä sinne pääset. Tuo oli hyvä, että on jarras tuossa vieressä vähän sen, ettei mennyt niin päin seinään. Väärästä. Noniin, katsotaan miten käy. Siistiä. Uukkari. No saa pysähtyä noin muut autot välillä. Tässä on hyvä ajaa, kun tässä on tämmönen iso tyhjä alue. Nyt mennään Ranta Boulevardia San Francisco. Kato meripintää tuolla.